Tervetuloa etsimään nykyaikaisen kuluttajan muotokuvaa sosiologian keinoin. Kuva rakentuu monipuolisista aineksista ja tarkastelijan näkökulma ratkaisee sen, miltä kuluttaja tarkastelun lopussa näyttää. Täydellisen valmista kuvaa on mahdoton tehdä ja se ei liene tarpeellistakaan, koska juuri tämä sosiaalisen elämän alue muuttuu voimakkaasti koko ajan. Tärkeintä on luoda joku näkökulma nykyaikaisen kuluttajan elämään. Kurssin painopiste on kuluttajuudessa, vaikka kokonaiskuvan saamiseksi on hyvä mieltää kuluttajan asema vuorovaikutteisena hyödykkeiden, palvelujen ja tavaroiden tuottamiseen ja jopa kaupunkisuunnitteluun liittyvänä asiana. Viimeisimmät näkökulmat kuluttajuuden tutkimusperinteessä korostavat kestävää kehitystä. Kurssi on työskentelypainoitteinen verkkokurssi. Kurssin suorittaminen edellyttää hyväksyttyjä tehtäviä, joiden tekeminen taas edellyttää itsenäistä otetta työskentelyyn. Tehtävät palautetaan pääsääntöisesti tiedostoina. Optima oppimisympäristö.